Mitä se nyt vinkuu siinä? Ota uusi. Niin taas! Mitä helvettiä? Ja käy. Käy. Pip pip. Ei ollut niin hauskaa. Pip. Lopeta. Ei mitään piippiä. Pip. Voi vittu. Lopeta. Kanavoi raivo. Pip. Vittu. Tik. Vittu. Laista paskaa. Mä en edes sanonut pip. En sano pip. Eikö sä voi vaan laittaa sitä päälle ja olla turpa kiinni? Okei, nyt mä jatkan tästä. Ymmärtän, että nyt täysin Lassin perseilyn. Noniin. Go, go, go. Saiko toimia? Ei, tiedätkö mikä se ongelma on? Voi. Voi lersi. Nyt jumalauta sit! Miettikää nyt oikeesti. Kommunistiseksi. Jos laittaa ton, kun ne on kattelee. Kommunistiseksi. Lassi, nyt on tahalla, noniin. Neuvostoliitossa oli paljon kommunistiseksiä. Vittuhan paska. Se on jännä. Ymmärrän. Okei, noniin. Life sucks, then you die. Hello, Sir J. Boo! What the hell is this? Kuka sinut palkkasi? Eikö sä mikään siihen silloin käden kanssa? No, Hyvä, nyt meni. Niin, hyvä. Nyt on hyvä kohtaus. Nyt tää meni putkeen. no niin. Oikeesti Lassi, lopeta nyt. Hello, Sir J. I'm looking at your guy. Tuu! Mä sano Interpol. Interpol. Sano uudestaan Interpol. Interpol. Näkyykö mun ase? No ei enää. No nyt näkyy. Sano Interpol. Interpol. Sano se vielä kerran. Interpol. Saa seksikkäästi. Interpol. Sano Interpol. Interpol. Mikä on ongelma? Se ei tuu sydämestä. Ei niin. Ajattele Tapion kuolemaa. Tes. Tää tarkoittaa, että se kusetti... Ei, kuka meitä kusetti? Mä en tiedä! Mä en tiedä! En mäkään! En mäkään! Mennäänkö nukkumaan? Tämä on vaatimukseni. Kaikkien maailman valtioiden on liityttävä yhdeksi suureksi kommunistiseksi... Kommunistiseksi. Vitun kommunistiseksi. Nyt ei ikinä seurannut mitään hyvää. Noniin. Paitsi Stalin. Stalin syntyi kommunistiseksi. No, Seksin... Okei, no mä niin. olisin kyllä syntynyt varmaan kommunistiseksi sen kautta kuin niin. Noniin. Kaikkien maailman valtioiden on liityttävä... Kommunistiseksi. Ymmärtän, että nyt täysin tämän aseen ajan. Kommunistiseksi. Vitun Stalin. Ne ei oo näin Leninin penissä. niin. Se oli, mun mielestä se oli niin hyvä. Mä mietin ehdottaa sitä, kun vuokkoisi. No mikäs tän nimi olisi? Leninin pelissä en viittänyt. Mä oon havainnut, että ihmisillä on ongelma tän kanssa. Tässä on vaatimukseni. Kaikkien maailman valtioiden on liityttävä yhdeksi Suuseksi. Mä olin niin lähellä. Mä olin niin lähellä. Äiti. Stalin.
Tsempösmiehet välissä ja kulku toiseen päätyy. 7 minuuttia kolmatta erää jäljellä. No niin, onko teillä mitään tietoa siitä, mistä pomonne tyttären voisi löytää? Ei, mutta lunnaat pitäisi vaihtaa huomenna keskusaukiolla kello 12. Se on ainoa johtolanka. Se on hyvä se. Ja helvetin hyvä lohto. Ja Ai sä kuva. No vähän. Haluut sä vittu turpaas? Mikä vittu sua vaiva? Haluut sä vittu turpaas? Tit, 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 Noniin. tit, tit. Ensin kuolee ihmiset, sit... niin. Ja sitten me ihmiset kuollaan. Ja sitten me ihmiset kuollaan. Hirvistä. Joo, nyt. ei. Jet. Sano vähän kovempaa. Niet. Niet. Mitä? Hi Sage, I love you. Eli The job is done. Miehekkään ja sit sä kaivat sun. Kaikkien maailman valtioiden on liityttävä yhdeksi. Mä mietin just yhdeksi suuseksi, kommunistiseksi. Seksi ei ole hauska asia.